saatana! Helvetin pelle. Työssä on aivan aloa toisiasta. Ai! Pelkää. Pelle. Kumipuhkes. Voi vittu. Mitä me nyt tehdään Keurulle 8? Anita Hirvosen viimeinen keikka. Ei mitään hätää. Mä osaan vaihtaa kumin. No, perkele. No, tuolla on Sivaa, niin haetaan sieltä se kummi. Jos sä ei saa jää tänne, niin mä käyn Aleksin kanssa. Joo. Joo. Voi helvetti, tupakat on loppu. Tuolla on joku, olisikohan sillä tupakkaa? Hei, onko siellä ketään? Helvetti. Mistä mä nyt saan? Oliko sulla jotain asiaa? Voisiko sulla heittää röökiä? Röökiä? En mä polta röökiä. Vitun pelle! Ja Pelle, vittu, haluaa sä nähdä mun ruumipäissä? Siitä tulisi tulla aika hyvä. Röökin. Haluatko jämät? Isabella! Isabella! Missä olet? Isabella! Isa! Älä rupea nauramaan. Iso! Isa! Ei! Ei! Isa! Ei! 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 Juostaan pakoon! Juostaan pois! Mene sinä, Alex! Minä teen! Joo, eiköhän se ollut siinä. Hei, voin mä otan sun kyytiin? Lauantainen iltapäivä, taistella mitään. Kaduilla on kansaa hymy huulillaan. Yksin katson ikkunasta mä muiden hyörinää. Toiset Osaa eivät mitään. vieneet mua mukaan. Täällä on Jummi-Veselin kanssa. Tää ääni on ihan perseestä. Ei viitsitä murjottaa, ei lauantai hukkaan turua saa. Autoissa on aina kaksi, kun niitä katsoo.
nyt juhlitaan. Tapa toinen on vain, on vain. Onko sulla heittää röökiä? Röökiä? En mä polta röökiä. Helvetin pelle. Onko sulla heittää röökiä? Röökiä? En mä polta röökiä. Helvetin pelle. Helvetin pelle. Helvetin pelle.